Tämä on referaatti artikkelista Ikääntyvät aivot, aivojen plastisuus ja elinikäinen oppiminen. Ihmiset ikääntyvät ja elävät pidempään. Eurooppalaisten eliniänodote kasvaa jatkuvasti. Tästä syystä onkin tärkeää, että kiinnitään huomiota elinikäisen oppimisen aktiviteetteihin. On sanottukin, ettei ole koskaan liian myöhäistä oppia uutta. Tällä voidaan tarkoittaa myös sitä, että parannetaan mahdollisuuksia osallistua ja aikuiskoulutuksen laatua sekä sosiaalista inkluusiota. Elinikäisestä oppimisesta on kahdenlaisia hyötyjä sekä yhteiskunnalle että yksilölle. Työllisyysmahdollisuudet kasvavat, kasvaa kilpailu, sosiaalimenot vähenevät, eikä jäädä ennenaikaiseen eläkkeelle. Tulee aktiivista ikääntymistä, voidaan toteuttaa itseään ja tulee parempi terveys. Maailman terveysjärjestön WHO on todennut, että matala koulutustaso korreloi vammautumisen ja kuoleman riskin kasvun kanssa vanhemmilla ihmisillä. Elinikäinen oppinen voi taas tukea näitä ihmisiä omaksumaan uusia taitoja ja kehittämään avarakatseisuutta ja turvallisuuden tunnetta, jota tarvitaan elääkseen autonomista ja itsenäistä elämää. Toisin sanoen, oppiminen pitää ikääntyneet ihmiset aktiivisina ja joustavina. Oppimisella on kuitenkin esteitä kypsällä iällä. Mentaalinen heikkeminen on yhteydessä aivotoiminnan heikkenemiseen, mikä määrittelee elämää myöhempiä vaiheita. Ikääntyvät aivot aiheuttavat useita muutoksia. Aivojen tilavuus vähenee ja harmaa-alue varsinkin neuronit surkastuvat, ja niiden yhteydet sekä tuntemusten, kognitioiden ja muistin toiminnot sekä motorinen kontrolli rappeutuvat. Näin ollen uuden tiedon ja taitojen saavuttaminen tulee haasteellisemmaksi. Monimutkaisten tehtävien toteutus vaatii enemmän ja enemmän ponnistuksia kuin nuoremmilla. OECD:n mukaan monet kognitiiviset kyvyt, kuten lukeminen, kirjaimien ja sanojen tunnistaminen, yleisesti muisti, alkavat heiketä noin 30-vuotiaana, ja tämä kiihtyy 50 ikävuoden jälkeen. Viimeisimmät aivotutkimukset kuitenkin osoittavat, että aivojen ikääntymistä voidaan korjata ja hidastaa. Ne ovat kaikissa elämänvaiheissa muutoskykyisiä, ja niiden sisäinen rakenne saattaa oppimisen avulla uudistua. Avainsana on aivojen plastisuus, neuroplastisuus. Aivojen plastisuudesta eli muutoskyvykkyydestä kertoo esimerkit niistä ihmisistä, jotka ovat vammautuneet ja menettäneet puhekykynsä, mutta saaneet sen takaisin. Lisäksi aivot voivat muokkautua terapiassa traumaattisista tapahtumista. Yleisesti on uskottu, että päivässä tuhoutuu noin 100 000 neuronia eli aivosolua, ja näitä menetyksiä ei voi peruuttaa. Itse asiassa aivosolut laajalla puolella vähenee, mutta samaan aikaan pienellä puolella lisääntyvät. Tämä aiheuttaa plastisuuden vähenemistä, mutta se ei tarkoita kognitiivisten toimintojen vähenemistä. Aivosolut voi korvata kantasolulla, jotka eivät ole spesialisoituneet mihinkään tehtävään, vaan voivat muokkautua tarpeen mukaan. Näin myös aivoissa. Tästä syystä voidaan sanoa, että et aivot koskaan lakkaa tuottamasta uusia aivosoluja. Neuroplastisuus on yhteydessä kilpailukykyyn. Jos lopetamme harjoittelemasta mentaalisia kykyjämme, me emme vain unohda, vaan vastaava alue hyödynnetään automaattisesti muihin toimintoihin. Tulisi siis harjoitella jatkuvasti. Tähän sopii sanonta opettele uusia asioita joka päivä. Kilpailukyky selittää myös sen, miksi on niin vaikea unohtaa oppimaansa. Jos olemme oppineet jotakin, josta on tullut hallitsevaa, on haasteellista korvata sitä jollakin toisella. Esimerkiksi pahoista tavoista on vaikea päästä eroon. Toisaalta myös lapsena opittuja tapoja ja niin edelleen on vaikea muuttaa. Mutta Merchenis on sanonut, että aivojen järjestystä ja kognitiivisia taitoja on mahdollista parantaa sopivilla harjoitteilla myös aikuisena, neuronien uusilla yhteyksillä. Harjoituksia on mahdollista tehdä myös sellaisten, joilla on kielellisiä ja oppimishaasteita. Harjoitet ovat progressiivisia ja niitä seuraa positiivinen palaute aina kun henkilö on saavuttanut tavoitellun päämäärän. Vaatimuksena on myös jatkuva tarkkailu ja saavutetun tuloksen lujittuminen. Palaute on todellisuudessa yhteydessä myös muistiin, sillä palaute aiheuttaa dopamiinin ja asetyylkoliinin vapautumista, jotka vahvistavat muistamista. Nämä harjoitteet ovat progressiivisesti nostaneet opiskelijoiden oppimisen tasoa, mutta näitä on myös testattu autistisilla lapsilla ja sekä vanhoilla ihmisillä. Yleisesti on oletettu, että mentaalinen huonontuminen vanhoilla ihmisillä on yhteydessä muistin heikkenemiseen, joka taas aiheutuu vaikeudesta tallentaa uusia tapahtumia, joka taas johtaa informaation prosessoinnin vähenemiseen ja terävyyden ja tarkkuuden huonontumiseen.
Vaikeus löytää sanoja, joka on yleinen ilmiö ikääntyvillä, on Mercenisin mukaan yksi näivettymisen muoto, joka johtaa epäselvien sanojen ja äänten esiintymiseen, joka taas aiheuttaa hämmennystä muistista. Näin ollen ikääntyneiden harjoitteet sisältävät tietokoneella tehtäviä aktivointeja, joissa harjoittelijan täytyy reagoida tietyillä ärsykkeillä päästäkseen seuraavalle, vaikeammalle tasolle. Aivojen ikääntymistä ei voi estää, mutta siihen on olemassa ratkaisuna myös neuroplastisuus, joka on kaksisuuntaista. Sitä voidaan käyttää aivojen uudelleenjärjestämiseen tai aivojen parantamiseen. Plastisuudella voi olla myös negatiivisia puolia. Yksi niistä on väärinkäyttö. Aivojen toiminta vastaa käytä tai se häviää sääntöä. Vanhemmat ihmiset yleensä rajoittavat toimintansa tuttujen toimintojen pariin, rutiineihin. Mutta jos lopetamme uusien asioiden opettelemisemme, annamme aivojemme vanheta. Niin sanottu äänekäs prosessi. Vanhoilla ihmisillä aivojen sensorinen huonontuminen aiheuttaa meteliä. Esimerkiksi kuulon huonontuminen aiheuttaa sen, että äänisignaalien lähettäminen aivoihin on sekavampaa, ja niistä on vaikeampi tehdä johtopäätöksiä. Siksi aivojen täytyy hidastaa sen toimintoja välttääkseen sekavia signaaleja, joten mentaaliset tuotokset eivät ole täydellisiä. Tämä aiheuttaa muistin huonontumista ja vähemmän joustavia ajattelutaitoja. Heikentyneet aivojen modulaattoritoiminnot. Vanhemmilla ihmisillä aivot tuottavat vähemmän kemikaaleja, kuten dopamiinia, joka on tärkeää oppimiselle ja muistille. Kielteinen oppiminen. Ihmiset, jotka eivät tunne itseään enää mentaalisesti ketteriksi, alkavat opetella toisenlaisia keinoja selviytyä. Esimerkiksi niiden, joiden kuulo on heikentynyt, alkavat opetella lukemaan huulilta. Näistä voi kuitenkin päästä eroon seuraavilla Mercenisin luettelemilla strategioilla. Väärinkäyttöä voi hallita sillä, että antaa aivoille uusia haastavia tehtäviä. Aivoja voi auttaa sekavien signaalien kanssa siten, että harjoittaa sellaisia tehtäviä, jotka vaativat tarkkaavaisuutta ja keskittymistä. Eliminoidakseen korvaavia käyttäytymistä tulisi vaikeita toimintoja harjoittaa ennemmin kuin vältellä niitä. Oppiminen varttuneemmalla iällä vaikuttaa olevan kaikista ongelmallisinta, mutta uusimmat tutkimukset osoittavat, että oppiminen aikuisena ja ikääntyneenä voi olla onnistunutta, jos annamme aivoille uusia haastavia tehtäviä, ratkomme monimutkaisia ja ongelmallisia tehtäviä. Oppiminen on siis täysin yhteydessä aivojen plastisuuteen. Mitä tämä sitten tarkoittaa aikuiskoulutuksessa? Haasteena onkin, että pitäisi muuttaa vanhentuneita pedagogisia malleja, ajatella uudelleen aikuisten oppimisen joustavuutena ja persoonallisena. Aikuisten oppimiskokemuksissa niitä tulisi kehittää ottamalla huomioon oppijan päämäärät, motivaatio, oppimisen tarpeet, vaatimukset, aikaisempi tieto ja aikaisemmat oppimiskokemukset sekä kompetenssit ja potentiaaliset kehittymisen alueet. Oppimisen panostukset tulisi suunnata kohti kokemuksia, jotka keskittyvät teemoihin ja ongelmiin, jotka taas ovat yhteydessä oikeaan elämään, ovat hyödyllisiä sekä käyttökelpoisia jokapäiväisesti. Tästä näkökulmasta tarkasteltuna koulutuksessa tulisi keskittyä teemoihin ja ongelmiin sisällön ja järjestyksen sijaan. Tulisi myös teoreettisen lähestymistavan sijaan sisäistää tilannekohtainen lähestymistapa, jolloin nämä tarkoittaisi konkreettisia tehtäviä. Koulutuksen vanhemmille ihmisille tulisi parantaa kognitiivisia toimintoja ja oppiminen tulisi olla viihdyttävää, antoisaa ja vaikuttava kokemus.